Näin sävel soi rakkauden, taika tunnen sävelystävän. Tunne on lämmin, kun ystävä on. Rakkaus taika on lämmin, sydän on. Taas sydän ystävän saa. Luokses luon. Taas sydän kaipuu on rakkauttavaan. Ystävyys tunnetaan rakkaudesta. Kun ystävä on niin lämpöinen. Näin sävel soi rakkaus. Kauden niin hiljaa hiipi, rakkaani luo, näin sävä soi, kuiskaten niin hiljaa on. Tää rakkaus niin sävä sykki jokai sydämessä, niin lämmin sydän taika on. Tunne on lämmin kuin rakkaus, niin hiljaa on ystävyys. Niin rakkaus on lämpöinen. Tule joulu, rauhaisa tunnelmaa. Näin ystävät toivottaa jokaiselle tsemppiä. Tää ystävyys on kuin rakkauden kukkaa. Kun kissapentu moikkaa ystävää. Kun koirapentu moikkaa kaveria. Näin rakkaus on ikuista, näin rakkaus on lämpöinen. Niin rakkauden tunneta saa, näin sävä soi kuiskaten. Niin hiljaa hiipi rakkaani luo. Muista lumikin tuhkimo ruususen varmaan, ja punahilkan ja ruususen varmaan. Mutta poro tää, mut ei usein unola jää. Petteri punakuono oli poro nimeltään. Ollut teilloiste huono, Petteri menenämpää. Haukuvat toiset tilloin, mä ja kaksi pilkaten. Tuosta vain saikin silloin, joulupukki aateen. Aatto ilta pitkä on, taivaan valoton. Petteri voi nenässään valon tuoda pimeään. Petteri siitä asti joulupukki kiskoen. Tuosta vain saikin silloin joulupukki aateen. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki. Oomme kaikki, porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä ja minä. Maa korvessa kulkevi lapsoseen tie, niin ihana enkeli kotia vie. Niin pitkä on matka, ei kotia näy. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Enkeli taivaan lausui näin. Miks hämmästytte säikähtäi? Mä suuren ilon ilmoitan. Maa kansoille nyt tulevaan. Enkeli taivaan lausui näin, miks hämmästytte säikähtäi? Mä suuren ilon ilmoitan, maa kansoille nyt tulevaan. Koska meillä on joulu, armeijassa lapsiin, eikä rasita koulu, syytä olla iloinen.
koska meillä on joulu, juhla armas lapsiin, eikä rasita koulu, syytä olla iloinen. Oi kuusi puu, tuo rakkauden joulun, taas joulu on niin lämpöinen, rakkaan perheen kanssa juhlitaan. Oi kuusi puu, on rakkauden juhlaa. Vain valkeata joulua keskellä suurten hankien taas aikaansa. Tulee joulu, joulu lämpöinen. Vain valkeata joulua keskellä suurten hankien taas aikaansa. Tulee joulu, joulurakkaus. Kilisee, kilisee kulkuuset, helkkyen, välkkyen. Kilisee, kilisee kulkuuset, loistehessa nietosten. Taas juhlitaan lasten kanssa, ihanaa, lämmintä joulun taikaa. Taas on rakkauden joulu lämpöinen. Varpunen pienoinen, lensi varpukultaa. Varpunen pienoinen, löysi rakkauden siemenen, tule tänne riemulla, tule rakas ystävä mun luokse. Täällä saat siemenen, otan siemenen sulta, vietää yhteinen joulu rakkauden kodissa, sun kanssas jaan rakkauden aina. Ystävyys aina tunnetaan rakkauden ystävinä. Hyvää jouluntaikaa jokaiselle. Laamia ja hyvää vointia tätä arkea. Laamia. Ootte hienoa väkeä. Heinillä härkien kaukalo nukkuu lapsi viaton. Enkä parven tie kohta luokse vie rakkauden suurinta vasta katsomaan. Taivaan isä syntymäpäivä aina on rakkaus. Taivaan isää enkellä elämössä Betlehemissä rakkaudensa kaikki ystävät tunnetaan. Lämmin kiitos jokaiselle. Hyvää vointia ja joulun taika ja tulevaa uutta vuotta. Ja nähdään ja kuullaan laamia.